Katja! Joo! Ai siis mäkin saan vastata! Okei, okay, anna tulla! 8. Heipä hei! Jatka! Mä oon Elsi Sloan. Mä näyttelin Minnaa Oudossa kesässä. Parhemmin, no tosiaan uusi! Enemmän sitä jotain! Okei. Okay. Moi! Mä oon Elsi Sloan. Yhtään äänen. Moi! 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 Mä olen Katja Lukkarinen. Ja mä olen Sloan. Me olemme Tähdet sarjan takana Outo kesä. Mä näyttelin Minnaa. Mä näyttelin Aino Lähdettä. Ja nyt me kisataan, että kumpi muistaa kuvauksista juttuja paremmin. Siitä on kuva. Ihan että vaikuttaa siltä, että me ollaan silleen oikeasti käsikin. No niin. Sitä kuvattiin viime elokuussa, joten... Nyt on kesäkuu. Voi olla, että ei ihan hirveästi muista, että vähän riippuu kysymyksistä. Kommentoikaa, että oliko tää vaikee. Lauri Matti, hit it. Miten monta jaksoa Outokesä-sarjassa on? 8. Me sovittiin sääntöjä. Sääntöjä. Okei, okay, wow. Sarjamuoto tarjoaa toisenlaisia kerronavälineitä kuin elokuva. Voitiin tehdä vaikka 2 jaksoa, jotka tapahtuu suunnilleen samaan aikaan risteää keskeltä. Ja samaan aikaan pystyttiin vähän kertomaan molemmista hahmoista jotain uutta. Ja sitä ei välttämättä olisi oikein voinut tehdä elokuvassa samalla tavalla. Kumpi sanoo avausjaksossa, kastelen vaan tän nurtsin? En mä muista. Minä? Mä ajattelin, että se saa painaa, joka kasteli sen. Katja, eikö se painaa, joka vastaa? Aino, kastele vaan nurtsin. Ainohan se oli. Ai et, oltaisiko voitu esittää toistemme roolit? Yhtenä ääneen. Oltais. Itse asiassa mä hain sun roolia alun perin. Ehkä meidän pitää tehdä joku semmonen parodiaversio tästä. Outo kesä 8 minuutissa, mut roolit vaihdettuna. Minuutti per jakso. Hei, Lauri Matti, tässä on sulle konsepti. Eikö se ole tuolla? Joo. Mulla on todella outo olo, koska mä en todellisuudessa ole samaan aikaan studiossa näiden ihmisten kanssa, vaan mä oon yksin tällä istumassa. Joten katsojille tämä tiedoksi. Monenko kunnan alueella tätä sarjaa on kuvattu? Mukaan lukien ulkokuvat. Nyt mietitään yhdessä. Ei, kun tää on voitto. Mä oon ihan jokainen on itse tässä. Aloitan. Mut sanotaanko vuorotellen niitä kuntia? Ei. No Sipoo, Espoo, Kirkkonummi. Sit se kuvasi siellä, missä se sen mökki on, missä sen mökki onkaan. Helsinki? Joo. Mä vastaan. Vastaukseni, lukit sen vastauksen. 8. Niin musta tuntuu, että 8 on ihan hyvä numero. Ei kun vastaa eri, niin tulee jännitys. Mä vastaan 7. Oikea vastaus on 11. Mitä siitä? Helsingin lähestyviltä, missä meillä oli pakko kuvata, ei oikein löytynyt paikkaa, jotka tuntuisi pieneltä paikkakunnalta, koska talot on rakennettu niin lähekkäin. Kuvattiin väliin tosiaan ulkokuvia Harjavallassa ja Kokemäellä ja Eurassa vaan sen takia, että saatiin myös sellaista aika kuistunutta fiilistä. Niin, mitä Raumalla on jotain ulkokuvia? Niitä se Kirpputori oli varmaan sieltä. En mä tiedä, mennä eteenpäin, mä haluan voittaa. Kumpi sanoo repliikin? Nyt meillä olisi mahdollisuus tehdä elämästä just sellaista, kuin me halutaan. Ainon lähde. Kyllä mä ymmärrän aika hyvin Ainon ja Minnan sitä jännityksen ja jotenkin elämiseltä tuntuvan elämän jahtaamisen tollasilla, no niillä se on sitä, että ne menee ihmisten kämppiin. Toisaalta ne ihmiset on niin tyhmiä, että ne jättää niin avaimia. Onks tää nyt näyttelijässä olemassa niin hahmonsa puolella, että ei osaa edes tarkastella kriittisesti sen tekemisiä? Voi olla. Mut joo, voin sanoa, että on joskus tehnyt jotain tyhmää. Mä ehkä kanavoisin sen johonkin vähän järkevämpään. Rakentamaan, kehittäisin itseäni. Hurja ja tyhmä. Niin. Sä oot kyllä tehnyt hurjia juttuja. Onko? Oot! Ei, mutta kyllä saisit vähän enemmän. Niin. Kyllä jos oikees elämässä oltais. Jos oikees elämässä oltais, niin. Niin, kyllä se olisi varmaan Elsi, joka meidät olisi sinne muuttanut eka. Se on totta. I love myself being a good manic pixie dream enby. Mihin yliopistoon ja oppiaineeseen Minna ja Aino hakivat? Mediatutkimuksen Turkuun. Dödös, muija. Hyvä, Elsi. No me ollaan molemmat
haettu näyttelijäkouluihin. Niin, toinen pääsi, toinen ei. Mutta että onhan sekin silleen duunin tekemistä, mutta se ei ole sitä nenä kiinni kirjan siirtymistä, vaan se on erilaista duunia. Minna piirtää sarjakuvaa tässä sarjassa, mutta kuka on piirtänyt sarjakuvan todellisuudessa? Oi, sen nimi on Viivi. Viivi Rintonen. Vastaus Viivi Rintonen, minä voitan tämän pelin. Sarjakuva on piirretty kaksi kokonaista sivua, jotka sarjassakin näkyy, ja kaksi liikönä luonnosta lisää. Enempää ei tehty, koska rahat loppu kesken. Olisitko muistanut, että on Viivi? Ilman mua? En. Oisin! Sä vähän haluat painaa tätä nappia. Okei, okay, tää nyt oli kumppanini ehdottoman kysymys, joten mä käytän tämän silti. Mikä bändi esitti sarjan musiikit ja kuka lauloi tunnussävelmä? Musta valo! Ihan sairaan ihan bändi oikeesti, niin. Mä fanitan niitä niin huolella. Ja semmonen yksi ihan sairaan ihana teatteritaiteen opiskelija, joka on näyttelijä koulussa, Elsi Sloan. Mä en tiedä, että silleen suihkulaulan niitä katkerana mun omassa himassa sitten. Mäkin oisin osannut. Niin oisin. Ihan varmasti. Mä en rakas epäile ollenkaan. Mä en halua enää puhua tästä. Mennään eteenpäin. Mikä on tienvarsikyltissä nähtävä kunnan slogan? Täällä on hyvä elää ja yrittää. Kova. Mä annan sulle tämän pisteen. Näin. Mä luulin, että Lauri Matti on tuomari. Katsotaan laivaa horisontissa. Mustia purjeita. Ehkä se tulee hakemaan. Tää on epäreilua, koska sä oot laulanut. Kysyttiin, että onko meillä kokemusta pikkukaupungin kiroista ja tylsistymisen tuskasta, niin mulla ei. Mä oon Helsingistä ja mä vaan näyttelen siinä sarjassa. Mut Katja, onko tämä tarina? Mulla se on aisoa tuskaa. Mä oon suurimman osan elämästäni asunut Puumalassa tai Savonlinnassa. Ja kyllähän siellä niinku tekeminen loppuu jossain vaiheessa. Vinkkinä kaikille ja muistutuksena, että pienten kaupunkien ulkopuolella on muita pieniä kaupunkeja, ja isompia kaupunkeja ja muita maita, ja sinne mihinkään ei tarvi jämähtää oikeasti. Ei tarvi murtautua kenenkään koti, jos tulee tylsää. Lähtekää vaikka bussilla retkelle. Ja nähkää maailmaa. Se on virkistävää. Oliko huono vastaus? Ihan sairaan hyvä vastaus. Joo. Kyllä sä oot ylös muija. Joo. Sitten viimeinen ja ratkaiseva kysymys. Minulla ja Ainolla on toistuva sisäpiirivitsi, tai jopa lukuisia sellaisia. Mistä ne on alun perin pöllitty? Katja, saa vastata ensin, koska se, nyt tää on, otan tilani. YouTube-video. Hohto. Osa yksi. Alkaa repliikeillä. Äiti. Tää on ihan paskamma. Ei, kun anta tota leipää vois syödä. Koska se vitsi oli vähän silleen jollain murteella, niin joillakin saattoi jäädä se välillä vähän päälle. Näit sä sen? Sen. Siinä on se parvekekohtaus. Joo. Niin sit se oli, että tää kaljaa voi juua. Ei. Mä puhun koko sen. Mä puhun sen koko kohtauksen läpi jotenkin. Katoo nyt tätäkin. Katsokaa, se teki mulle tällasen kuoren. Mut mä en olekaan ammattilainen niinku Elsi. Ja voittajaksi nyt täysin yllättäen selviytyi Katja Lukkarinen. Ja voittajalle meillä täällä itse asiassa onkin Ylen studiossa varattu täysin paskanmakuista alkoholitonta olutta. Ei tätä kaljaa voi juoda, mutta koittakaapa nyt kuitenkin. Se on kuin mietämää. Vaikka sitä ei ole. Se on sitten.
Onks tää vähän lämmin? Häviäjään. No niin, kiitos vaan kaikille katsojille. Otin tilani. Ja kiitos myös häviäjälle. Jonkun pitää hävitä. No. Kaikki ei voi voittaa. No niin. Ei tätä kaljaa voi juua. Ihan paskan makuusta!